Marika tuossa ansiokkaasti jo esitteli osahanke ykköstä, niin mä siirryn siihen toiseen sitten seuraavaksi. Ja tosiaan kerron vähän tämän osahanke kakkosen taustoista, minkä ihmeen takia tämä nyt on tehty ja mitä kaikkea siihen kuuluu. Voisi sanoa, että hanke on laajuudeltaan aika ainutlaatuinen, kuten tässä aiemmin jo tulikin sanotuksi, että tässä on samanaikaisesti useassa Euroopan maissa sitten integroitu tätä koulutusohjelmaa ja tämä tutkimus on viety eteenpäin sitten useissa maissa samanaikaisesti, niin tämä on laajuudessaan kyllä kovin uniikki. Ja toisessa osahankkeessa, niin tässä on tavoitteena paneutua siihen iäkkäiden elämän loppuvaiheen hoitoon, sen kehittämiseen ja parantamiseen ja myöskin loppuvaiheessa parantaa sitä kuolemisen laatua ja kehittää hoitojärjestelmiä Euroopassa. Ja osahankkeen kaksi erityispiirteinä on tämä 6 askeleen palliatiivisen hoidon koulutusohjelma, jossa se viedään sinne hoitotyön arkeen. Ja samalla me tutkijat ollaan myös katsottu, onko se vaikuttanut sinne hoitotyön käytänteisiin, onko tällä ollut mitään merkitystä. Ja hankkeen tuotoksena me ilman muuta levitetään näitä hyviksi havaittuja käytänteitä ja kerrotaan siitä laajasti sitten, kun hanke tässä lähenee loppuaan ja olemme saaneet sitten koulutusmateriaalit valmiiksi ja yhtenä tuotteena myös sitten tämmöinen verkkokoulutusohjelma PaceMook sitten valmistuu tässä kevään mittaan. Kerrotaan siitä sitten myös tässä seminaarin lopuksi vähän tarkemmin. Tässä näkyy tässä tutkimusasetelmasta, missä on kyse. 15-17 vuosina tämä on toteutettu, kaiken kaikkiaan 72 pitkäaikaishoidon toimintayksikköä tässä on ollut mukana. Suomessa on ollut tehostetun palveluasumisen toimintayksikkö ja terveyskeskusosastoja, ja se on 12 yksikköä nimenomaan ollut sitten Suomesta. Kustakin maasta valittiin sitten maantieteellisesti rajattu alue, josta sitten tehtiin satunnaisotanta ja tiettyjen sisäänottokriteerien mukaan sitten tehtiin tätä otantaa ja kutsuttiin näitä yksikköjä mukaan sitten tutkimukseen. Iloksemme saimme tämän tavoitteen 12 yksikköä sitten Suomesta mukaan. Ja tässä vaiheessa sitten tehtiin lähtötiedonkeruu, eli tuossa osahankkeessa yksi oli nämä 6 kyselylomaketta, jo Marika hieman niitä esitteli, eli kerättiin menehtyneiden asukkaiden omahoitajilta, lääkäriltä ja läheisiltä tietoja sekä myös sitten hoitohenkilöstöltä ja siinä kartoitettiin nimenomaan sitä palliatiivisen hoidon osaamista ja asenteita siihen palliatiivista hoitoa kohtaan. Tämän lähtötiedon kerun jälkeen sitten tehtiin satunnaistaminen interventio- ja verrokkiryhmiin. Ja Suomessa tämä tarkoitti, että 6 tämmöistä pitkäaikaishoidon yksikköä sitten arvottiin verrokkiryhmään, jotka jatkoivat aivan normaaliin tapaan sitten toimintaansa tavallista hoitotyön arkea. He osallistuivat ainoastaan näihin kyselylomaketiedon keruisiin sitten yhteensä 3 kertaa näiden vuosien aikana. Ja meillä oli interventioryhmässä myös sitten ne 6 yksikköä ja he sitten puolestaan saivat koulutusohjelman, missä meidän THL:n kouluttajat sitten kävivät siellä paikan päällä 1,5 vuoden ajan sitten joka kuukausi tuomassa sen 1 uuden askeleen ja esittelemässä uuden koulutusteeman. Ja meidän tutkijoiden rooli tässä koulutusinterventiossa oli se, että me ei toimittu ollenkaan kouluttajien ja puututtu siihen puoleen, vaan me sitten puolueettomina henkilöinä sitten tutkittiin kyselylomakkein ja sitten meillä oli myös päiväkirjoja ja haastatteluita ja sitten me myös kerättiin tietoa, kuinka hyvin nämä tietyt työvälineet otettiin käyttöön siellä ja seurattiin sitten tietyn lomakkeen myös sitä, että miten hyvin henkilöstö oli paikalla näissä koulutustilaisuuksissa. Eli hyvin tämmöinen laajamittainen seuranta oli tämän koulutusintervention vaikuttavuuden osalta myös sitten käynnissä. Ja mikä erikoispiirre oli tähän verrokkiryhmään? He toki jatkoi normaalia toimintaansa, mutta kun kaikki tutkimustyö ja koulutus oli ohi, niin heille sitten kiitoksena annettiin hankkeen päätyttyä sellainen lyhennetty versio tästä koulutusohjelmasta, että heillekin jotain kivaa hyötyä sitten. Ja myös koulutusmateriaalit tarjottiin heidän käyttöönsä, että voivat kehittää toimintaansa eteenpäin siellä. Teitä varmaankin jo kiinnostaa, mikä ihmeen koulutusohjelma
Tässä se on se 6 askeleen palliatiivisen hoidon koulutusohjelma. Me ollaan itse kutsuttu tätä PASEen menestyksen askeleet -ohjelmaksi. Moni saattaa, jos on ollut meidän tässä interventiossa tai verrokkina mukana tätä yleisöstä, niin tunnistaa ehkä sillä nimellä sen paremmin. Se on käännös tuosta englanninkielisestä Pace Steps to Success -nimestä. Ja alun perin tämä on tai perustuu Englannissa aiemmin jo kehitettyyn koulutusohjelmaan, että se on siitä tämmöinen mukaelma tätä hanketta varten ja tavallaan semmoinen paranneltu versio jo siitä. Eli tässä ne 6 askelta. Ensimmäisessä ytimessä on ehdottomasti se hoidon suunnittelu yhdessä asukkaiden ja heidän läheistensä kanssa ja kirjataan niitä hoitotoiveita ylös. Toisessa askeleessa sitten kirjataan psyykkisiä ja fyysisiä oireita ja seurataan sitten ihan konkreettisesti semmoisella eräällä kaaviolla, että miten se voi vaikuttaa sitten vointiin, seurataan niitä voinnin muutoksia. Ja kolmannessa askeleessa sitten tärkeä on tehokas tiimityö ja sitten tässä on nimenomaan moniammatillinen tiimi sitten kyseessä ja heidät tavallaan valjastetaan sitten seuraamaan sitä palliatiivisen hoidon tarvetta. Ja näissä tietyissä kokouksissa, mitä tähän 3. askeleeseen tulee, niin siellä sitten keskustellaan tästä asiasta. 4. askeleessa sitten taas ytimessä on kivun arviointi. Siinä tulee nämä kivun arvioinnin perusasiat käsitellyksi ja sitten otetaan näitä arviointivälineitä käyttöön, eli tiettyjä mittareita. Myös muistisairaat huomioidaan tässä askeleessa. 5. askeleessa sitten mennään lähemmäs kuolemaa. Tällä pyritään ymmärtämään, mikä on kuolinprosessi, mitä siihen liittyy, minkälaisia oireita siihen lähestyvään kuolemaan. Myös läheiset huomioidaan tässä vaiheessa ja valmistellaan heitä tavallaan siihen lähestyvään kuolemaan. Ja 6. askeleessa sitten käsitellään tiettyä kuolemantapausta. Siihen otetaan mukaan henkilöstö. He voivat keskenään järjestää kokouksia tai semmoisen tapahtuman, missä he sitten käyvät läpi tätä kuolemantapausta, mikä siinä ehkä meni hyvin ja mikä huonosti. Ja sitten totta kai tuetaan läheisiä, ketkä ovat kokeneet menetyksen. Meillä on tosiaan ilo kuulla sitten kouluttajien suusta vielä yksityiskohtaisemmin tästä askeleista sitten tuonnempana. Taustana vielä, miten tässä tutkimuksessa tämä koulutusohjelma vietiin sinne käytäntöön. Meillä oli maakouluttajia. THL se tarkoitti, että 3 asiantuntijaa lähti Englantiin saamaan koulutuksen. Näin tehtiin joka maassa. Ja sitten puolestaan, kun meidän maakouluttajat olivat perehtyneet tähän koulutusohjelmaan, niin he sitten jälleen kouluttivat Suomessa PASE-koordinaattoreita, jotka olivat sitten hoitohenkilöstöön kuuluvia henkilöitä, jotka valittiin sieltä interventioyksiköistä. Yleensä niitä oli 2-6 sitten toimintayksikköä kohden. Ja heidän tehtävänään sitten oli viedä sinne hoitotyön käytänteisiin tätä ohjelmaa ja motivoida henkilöstöä paikan päällä. Ja koordinaattoreita valmisteltiin tehtävänsä myös erilaisissa perehdytystilaisuuksissa. Niitä taidettiin, parikohan niitä järjestettiin täällä THL:ssä ja sitten vielä itse asiassa, kun interventio oli päättynyt, niin sitten taisi olla vielä semmoinen loppuyhteenvetotilaisuus täällä. Ja joka kuukausi 1,5 vuoden ajan uusi askel vietiin sinne toimintayksikköön. Ja siihen kuuluvat työvälineet ja kokonaisuudessaan tämän kestoksi muodostui 1 vuosi, kun huomioitiin sitten kaikki alkuvalmistelut ja perehdytys ja sitten vielä se juurrutusvaihe, kun ilman tämän maakouluttajan tukea siellä sitten hoitotyöntekijät ja koordinaattori jatkoi tämän ohjelman mukaan työskentelyä. Nyt mennään sitten tänne tutkimuspuolelle enemmän, että millä lailla me on tätä vaikuttavuutta arvioitu. Meillä on ollut kovasti apuja tässä koulutuksen arvioinnissa. Kansainvälisesti 37 yksikköä nyt osallistui tähän interventioon. Ja maakouluttaja oli yhteensä 16, koordinaattoreita lähes 100. Ja meillä oli eräänä tutkimusmeneteltynä tämmöinen kysely, niin siinä oli reilusti yli 1000 osallistujaa. Ja haastateltuja hoitajia 151, koordinaattoreita haastateltiin 73 ja johtajia myös 29. Ja huomatkaa myös, että Suomi on
ollut erittäin aktiivinen tästä. Meillä on paljon ollut haastatteluissa ja kyselyjen täyttämisessä mukaan henkilöstö, että paljon kiitoksia heille. Me olemme tätä koulutuksen vaikuttavuutta arvioinut näiden ulottuvuuksien kautta. Ne ovat saavutettavuus, omaksuminen, toteutus ja pysyvyys. Ja mitä saavutettavuus on? No, meillä se tarkoittaa sitä, että mikä olisi keskimääräinen osallistumisaste niin 6 askeleen koulutuksiin, kuinka paljon hoitajia siellä kävi. Ja omaksumisella tarkoitetaan tämän tietyn työvälineen, joka sattuu nyt tässä olemaan tulevaisuuden arviointityöväline, eli siinä keskusteltiin asukkaan tulevista hoitotoiveista. Siinä voi olla myös läheinen mukana, eli tämmöinen työväline, joka oli tarkoitus täyttää kaikkien asukkaiden kanssa. Niin näiden työvälineiden määrä suhteessa sitten asukkaiden määrään muuten siellä hoitoyksikössä. Ja toteutusta mitattiin lojaaliuden ja tyytyväisyyden kautta. Eli lojaalius tarkoittaa sitä, että pysyttiinkö siinä alkuperäissuunnitelmassa sen suhteen, että onko kaikki 6 askelta viety sinne käytäntöön, onko ne ollut oikeassa järjestyksessä ja onko ne sitten 8 kuukauden sisällä viety myös sinne. Ja tyytyväisyys tarkoittaa sitä, että minkälaisen arvion henkilökunta antoi siitä maakouluttajan soveltuvuudesta siihen kouluttamistehtävään ja sitten myös kokonaisarvio tästä koulutusohjelmasta. Ja pysyvyydellä tarkoitetaan johtajan aikomusta sitten jatkaa asianmukaista työskentelyä tulevaisuudessa. Samoin kysyttiin henkilökunnan aikomus jatkaa tätä työskentelyä tulevaisuudessa. Ja me myös kysyttiin, suosittelisitteko tätä muille. Otettiin se tässä laskennassa sitten huomioon. Ja ensimmäinen ulottuvuus oli tämä saavutettavuus. Oliko siellä ketään siellä koulutuksissa? Tässä pärjäsi parhaiten Sveitsi ja Suomi. Meillä oli ahkaria osallistujia, huonommin sitten Englanti. Ja mikä sitten vaikutti tähän saavutettavuuteen? Koulutusjärjestelyt, käytännön asiat. Oliko sovittu ajoissa tämä, että missä nämä järjestetään ja milloin? Oliko ajankohta päivästä ihan järkevä? Oliko just pahimpien aamukiireiden aikaan? Ehkä oli myös järkevää huomioida, oliko muita kokouksia siinä lähellä, sillä oli vaikutusta. Ja sitten oli myös huomion arvoista se, oliko siellä joku paikan päällä muistuttamassa ja motivoimassa henkilöstöä, että nyt pitäisi lähteä sinne koulutuksiin. Ja henkilöstön saatavuus. Onhan niitä aikoja, että sairastutaan vähän enemmän ja sitten sattuu saman aikaan vielä joku lomajakso olemaan, niin se sitten luonnollisesti vähensi sitä intoa osallistua. Ja joskus jouduttiin semmoisiin pulmallisiin tilanteisiin, että jouduttiin valitsemaan, että hoidetaanko asukkaat vai mennäänkö sinne koulutuksiin. No, mentiin sitten hoitaa asukkaat. Eli tällöin oli vähän heikompaa osallistumista. Motivaatiolla ja odotuksilla on merkitystä. Jollain oli todella suuri ilo ja onni, että jes, mä olen kaivannut tätä palliatiivisen hoidon koulutusta, nyt me päästään osallistumaan. Tämmöinen sisäinen innostus aiheeseen oli niin kuin saavutettavuutta edistävä asia. Mutta sitten joillain jäi odotukset saavuttamatta. Ei tämä ollutkaan ihan sitä, mitä odotettiin. Ja sitten joissain yksiköissä tapahtuu myös esimerkiksi palvelutyypin muutosta pitkäaikaishoidosta sitten lyhytaikaisesti. Että siellä saatettiin lisätä lyhytaikaishoidon paikkoja, niin tavallaan sitten sekin vähän vaikutti siihen motivaatioon. Että eihän meillä enää niitä kuolevia hoideta, kun meissä tuli nyt sitten kuntoutusosasto. Tällaisiakin saattoi tapahtua pitkän hankkeen aikana. Ja kyllä nykyään tehdään aika paljon kehittämisprojekteja, niin ne kyllä heikentää sitten, jos niitä on useita yhtä aikaa, niin ei pysty keskittyä samalla lailla sitten tähän yhteen, niin se myös heikentää sitä saavutettavuutta. Me tarjottiin tästä koulutuksesta todistus. Se näytti olevan erittäin niin kuin mieleen hoitajille, että se sai tulemaan sinne koulutuksiin, kun oli tietty määrä osallistumiseen, niin saatiinkin sitten se todistus. Mutta taas, jos oli kova esimiehen painostus tai yhteisen painostus, että nyt olisi ne koulutukset, täytyy mennä, niin se saattoi kääntyä itseensä vastaan. Että tämmöinen osallistumispakko ei välttämättä ole semmoinen edistävä asia ollenkaan. Seuraava ulottuvuus meillä on omaksuminen. Eli miten hyvin tämä tulevaisuuden arviointilomake otettiin arjessa käyttöön.
parhaiten käyttöönottipuolla ja huonoiten englanti. Suomi taisi olla siellä suurin piirtein keskivaiheella. Ja mikä tähän vaikutti? Eli tämän työvälineen tarkoituksena oli ottaa ne hoitotoiveet keskustelun yhdessä asukkaan ja läheisten kanssa. Niin tähän oli semmoinen selvästi edistävä tekijä, jos käytössä oli oma hoitajajärjestely. Eli siinä oli jo jonkunnäköinen luottamuksellinen suhde, että tällaisista asioista voidaan lähteä keskustelemaan. Se edisti tätä omaksumista. Mutta yllättävää ehkä oli meille suomalaisille, että kuolema voi olla tabu. Miten tästä lähtee ollenkaan keskustelemaan? Italia ja Puola näytti olevan sellaisia maita, että tämä on aika mahdotonta lähteä täyttämään tämmöistä lomaketta, missä käsitellään hyvinkin lopun ajan toiveita ja kuolemaa. Se tuntui erittäin epämukavalta. Ja mikä sitten heikensi omaksumista? Jos työvälinettä ei koettu yksinkertaiseksi tai soveltuvaksi jollain muulla tavalla sinne omaan yksikön toimintaan. Ja kyllä on näin, että läheisiä ei välttämättä ole siinä hoidossa läheisesti mukana tai asukkaat eivät itse kykene sitten osallistumaan tämmöiseen työvälineen täyttöön, niin se sitten myös heikenti omaksumista. Ja saimme myös paljon palautetta. Tässä pilotissa meillä oli paperiset työvälineet, niin olisi toivottu sähköisessä muodossa, niin se oli sitten varmasti edistänyt tätä omaksumista sinne käytänteisiin. Ja aktiivinen muistuttaminen tässäkin sitten näytti olevan semmoinen myönteinen asia, jota kaivattiin. Se olisi edistänyt omaksumista. Ja sitten meillä on myös toteutus, ja tällä tarkoitettiin lojaaliutta ja tyytyväisyyttä. Tämä oli aika hyvällä tasolla kaikissa maissa, mutta Suomi pärjäsi tässä kohtaa huonoiten. Ja kaikki askeleet toteutettiin oikeassa järjestyksessä 8 kuukauden sisällä 28 toimintayksikössä, että siellä tehtiin jonkun verran omia sovellutuksia sitten. Ja tyytyväisyyteen oltiin, tai henkilöstöarvojen maakouluttajien pätevyyden sekä yleisarvio tästä koulutuksesta, ne oli kaikista parhaimpia sitten Englannissa ja Hollannissa, ja Suomessa oltiin kriittisimpiä, kuten myös Belgiassa. Ja tässä kohtaa kriittinen oli myös maakouluttajan palliatiivisen hoidon kokemus. Ja tavallaan kaivattiin sitä teoriatietoa, pystytään järkevästi soveltaa tähän käytänteisiin, että se jotenkin jää paremmin mieleen tämä asia. Yleisesti tätä toteutusta haittasi sitten koordinaattorien poissaolo tai tavoitettavuus oli huono jollain muulla tavalla. Sattui myös epidemioita näissä toimintayksiköissä, sinne ei yksinkertaisesti voisi silloin mennä pitämään koulutuksia. Ja pysyvyydestä. Halutaanko tätä jatkaa tulevaisuudessa vai ei? Myönteisemmin tähän suhtauduttiin Sveitsissä ja Belgiassa, kielteisemmin Puolassa ja Englannissa. Ja tähän pysyvyyteen vaikuttavia tekijöitä olivat selvästi työvälineiden soveltuvuus sinne omaan yksikköön, toiko ne lisäarvoa käytäntöön ja oliko niitä saatavilla sähköisessä muodossa, sitä toivottiin kovasti. Ja PASE-koordinaattorin jatkotyöskentely tai jonkun muun vastuullisen henkilön nimeäminen vaikutti olevan erittäin olennaista, että tätä voidaan jatkaa. Tämä ei pyöri ilman sitä vastuuhenkilöä. Ja sitten meillä oli erityisesti Suomessa oli suuria toimintayksiköitä mukana, niin se koettiin tavallaan myös haasteelliseksi tällaisen koulutusohjelman läpiviennissä. Nopea yhteenveto, missä sitten pärjättiin parhaiten ja missä huonoiten. Toteutus ja pysyvyys näyttää olevan sitten tämän koulutusintervention vahvuus. Mitä me opittiin tästä? Vältetään paperityötä aina kun on mahdollista ja pistetään työvälineet sähköiseen muotoon. Ja koulutusmateriaalin tulee olla soveltuvia ja varmistetaan totta kai, että kouluttaja on oikeassa tehtävässä. Henkilöstössä tulee huomioida, että johtaja ottaa myös vastuuta tämän ohjelman juurruttamisessa ja alkauttamisessa sinne arkeen. Ja sitten hänen tehtävänä on myös vapauttaa työaikaa näille, ketkä tämä hanketta vie eteenpäin. Ja totta kai motivoidaan ja varataan resurssit sitten kuntoon. Ja koordinaattorien huolellinen valinta on myös tärkeää. Heillä tulee olla aika tämän tehtävän suorittamiseen ja kykyä toimia roolimallina. Ja
Toimintayksikössä tulee huomioida sitten myös, että henkilön vaihtuvuus, erilaiset organisaatiomuutokset ja muut projektit ja myös ulkoistettu henkilöstö voivat vaikuttaa siihen koulutuksen vaikuttavuuteen. Ja totta kai kaiken tulee tai kannattaa rakentaa siihen olemassa olevan palliatiivisen hoidon osaamisen päälle. Ei lähdetä keksimään uudestaan, vaan rakennetaan jo sen olemassa olevan hyvän päälle. Tässä vielä lähteet lopuksi, mutta täällä ei mulle heilutella, että stoppaan nyt jo se puhe.